Morjesta! Tervetuloa tähän laatuleffojen kokoukseen. Jälleen kerran ollaan pidetty vähän palaveria ja katsottu eräs tämmönen elokuva. Tää on John McNaughtonin ohjaama science fiction thrilleri vuodelta 1988, mutta julkaistiin vasta 1991. Joo. Eli aika vähän tuon tunnettu leffa. Mulla oli tää oli aika uusi. Niin, Borrower. Joo. Eli Borrower, lainaaja. Joo, siinä on tota Shout Factoryn Blu-ray ja siis mä oon tiennyt tästä filmistä, mutta en oo nähnyt tätä aikaisemmin. Ja... Erittäin positiivinen yllätys. No. Tää on aivan mieletön elokuva. Miten tää on mulla mennyt ohi? Niin, ja vähän niinku, siis tää on tosi pienen, siis niinku pienelle huomiolle jäänyt filmi, että kerro nyt mitä juoni. Niin siis juoni on semmonen, että ilmeisesti joku... Alieni saa vähän rangaistuksen, että hänet niin kuin viedään maapallolle ja hänet muutetaan ihmiseksi. Niin, mutta aina välillä täytyy voimia saadakseen, niin hän sitten repii ihmiseltä päitä irti ja laittaa niitä tilalle. Joo, että... se niin kuin vaihtaa päitä. Joo. Joo, kun siinä selitetään, että se niin kuin muodonmuutos ei ole täydellä, että se saattaa olla jotain vikoja. Joo. Että välillä se pääräjähtää ja se joutuu pistämään niin uudestaan. Joo. Siis aivan siis mielettömän, ensinnäkin nuo korekohtaukset on ihan sikahyvin. Joo, tässä oli Kevin Jaegerin tekemät erikoistehosteet. Kevin Jaeger on tehnyt paljon, siis kasarilla näitä tämmöisiä justiin kuplivia. Joo, ja ne oli ne muut. Ne oli muuten ihan niin. Siis ensiluokkaista niin kuin erittäin hienoja practical effectejä, että niin kuin todella hienosti tehtyjä. Joo, ja niin, sitten tässä on Rai Dam Chongi näyttelee tätä poliisia. Joo, eli Commandon se tummaihoinen mimmi, joka näyttelee pääosaa, naispääosaa siinä. Joo, se oli niin, tämä ehkä enemmän kuitenkin kertoo tästä alienista ja sen edesottamuksesta. Joo, ja siis mulle tulee hyvin paljon mieleen tämmönen elokuva kuin Hittilä. Ja heti alusta asti oli selvää, kun tää leffa lähti. Ja ensimmäisen 5 minuutin aikana oli selvää, mä muuten tuun tykkään tästä. Että siis tää oli niin vitu hyvä, tässä oli vitu hyvä musiikit. Ihan samanlainen kuvalaatu kuin Hiddenissä ja 80-luvun skifileffoissa muutenkin. Niin. Ja sitten näki, että se oli pienen budjetin leffa, mutta kun se ei haittaa. Niin. Että siis tässä on kaikki se touhu. Tämä oli oikeasti todella mainio kauhukomedia. Niin, siis täältä just piti sanoa, että siis tämähän on enemmänkin kauhukomedia. Että tässä seuraavalla tämän niin edesottamuksen, tämän Alien, niin kun se ottaa uuden pää. Eli tässä oli Tom Knowles tuosta Henrystä, mikä muuten oli myös John McNaughtonin ohjaama. Niin se ottaa sen pää ja sitten se niin menee siellä spukeihin joukossa, siellä kaikki niin slummi-alueella ja sitten se niin tutustuu maailmaan. Joo. Vähän niin oppii, että minkälaista on maapallolla. Joo. Ja siitä saadaan niin tämmöisiä hassuja kohtauksia. Joo, ja se ottaa hyvin kyllä kantaa siihen, että miten tuolla kodittomiakin kohdellaan ja mitä se elämä siellä on. Aika armotonta kuvaustahan se oli. Siis se, että, niin kuin, että miten paskasta se meininki oli ja tälleen. Joo, tässä on selkeästi tämmönen Henry-viba kuitenkin. Kuvataan tämmöstä white trash-elämää. Ja olihan tässä se Henryn jatko-osan pääosan esittäjäkin. Hän näytteli tässä iso osa. Mikähän se nimi oli, Pirun Vietel? Joo, mä en kans muista. Niin kuin jotain, mutta enimmä. Se näyttelee tämmöstä sarjamurhaajaa sitten, joka pakenee vankilasta. Ja sille lopulta sitten tulee erään juonenkäänneen kautta sitten tulee tärkeäksi niin kuin creature-hahmoksi sitten jo. Oikein hyvä, siis toimiva filmi. Ehkä niinku kauhean nopeen tempoinen. Joo, siis se Hiddenihän oli semmoista järjetön tykitystä. Siis sehän niinku, mutta tää ei ollut niin, mutta silti tää oli todella vitun loistava. Mua tosi paljon harmittaa, että mä vasta nyt löytän tän. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja ihan varmasti muuten tuun hommaamaan tämän kyllä ihan itselleni ja tuun taatusti katsomaan uudestaan. Meidän oli ihan vitu hyvä. Tässä oli soundtrack kyllä sika hyvä. Tämä on tosiaan Scream Factoryn Blu-ray ja tämä on A-alueelle lukittu valitettavasti. Tässä ei tainnut olla mitään ekstroja tässä, ainakaan luo tässä kannessa. Että niin kuin aika bare bones julkaisu, mutta oikein hyvä kuvanlaatu oli kyllä tässä. Ja kaiken kaikkiaan viihdyttävä kokemus kyllä. No ei kai tästä niinku... Niin. Mutta mä sanon niinku oikeasti... Tää on niin 80-luvun skifiä ja tää niinku miten tää hyvällä niinku tavalla niin että tää on 88 musiikit. Niin oli ihan vitu hyvä musiikit ja sitten kun tää on 88 tehty ja julkaistu vasta 91. Miten näin loistava elokuva niinku noin paljon.
Ja miten tällä McNaughtonilla on noin paha en tuuri käynyt näiden elokuvien siis... kanssa? Esimerkiksi Henry on 86 tehty ja se julkaistiin joskus 95. Niin, tai jotain 89 tai jotain semmoista, niin. Että, niin kuin siis se, että niin kuin Henry julkaistiin. Niin. Sillä on ollut tosi huono säkä. Ja oliko tämä sen toinen elokuva, missä tämä Borrowberry? Että näiden kahden ekan kanssa joo, joku lyhyt elokuva siinä oli välissä, mutta kuitenkin niin kuin täyspitkänä elokuvana toinen vasta. Ja omasta mielestäni semmoinen ohjaaja, joka vittu niin kuin vähän vähemmällä huomiolle jäänyt. Niin on, kyllä. Niin on. Ei se kauhean monta filmiä tehnyt kyllä. Ei. Että, niin, no ehkä sen tunnetuin on se Wild Things, niin, mikä on sitten tullut sinun, sitten, no. sitten paljon myöhemmin ja ison budjetin elokuva. Kyllä. Mutta vittu, että on, oli kyllä todella positiivinen yllätys ja jos niitä tähtiä nyt pitäisi antaa, niin kyllä mä annan tälle 3,5 ja melkein 4 tähteä voisi antaa. Ei tää niin kova tykitystä ole kuin Hidden. Hidden oli taas viimeisen päälle, niin kuin, siinä oli vähän isompi budjettikin ehkä. Niin ja se on enemmän semmoinen toimintaorientoitunut ehkä elokuva. Joo ja tää oli vähän silleen, esimerkiksi loppu oli vähän turhan nopea. Mä olisin halunnut nähdä, että... Joo, siis se, siinä vähän niin kuin tuli semmoinen fiilis, että, niin kuin, että ne on, okei, mitähän tässä lopussa tapahtuu? Niin. No okei, ne menee sinne sairaan sitten ja tällainen. Et se, en periaatteessa niin kun, filmiä oli enää joku niin 12 minuuttia jäljellä, niin sitten niin vasta alkoi... Niin, sit, niin, niin kun, sitä loppua alettiin rakentaa. Niin, niin että vähän niin kuin sillain, ehkä vähän juosten kustu ehkä se loppu, mutta niin kun, se oli ainoa tyylivirhe. Ja mä oon ihan samalla linjalla, että 3,5 tänne. Erittäin hienoa. Joo, suosittelisin kyllä. Erittäin hienoa ja ottakaa ihan oikeasti haltuun. Ja mä, Rauli, sulle tää on ihan ehdottomasti tää juttu, mitä sun pitäisi nähdä, koska... Jos Hidden tuli puskista, niin tää tuli meille puskista, niin taatusti tulee sullekin puskista. Joten Rauli, ota sinä se ensimmäisenä haltuun. Ja... Joten multa lähtee 3,5 tähteä, sulta 3,5 tähteä. Ei siinä, kyllä tää oli vähän niinku siinä. No niin, siitä miltä. Kiitos, että jaksoit katsella ja tilaa kanava ja pistä kommenttia, jos tuli joku kysymys mieleen. Ja mennään me sitten vaikka katselemaan jotain lisää tai filmiä. Joo, todellakin. Yeah. Nähtäillään pian. Yes, moro. Goodbye.